Moikka. Voisin taas yhden noita Hoseen käyttöaikojen tarinoita kertoa. Ja ennen kuin erosin, sillä jää asunnottomaksi ja aloin vetämään suoneen huumetta. Oli jopa aseriippuvuuskoukussa niin kuin lääkkeisiin ja muihin. Lopetin työt ja mulla jää rahaa aika paljon. Ja sitten kavereita riitti tietysti kuokkimassa. Ja silleen olen hankkinut kämppää. Mä pyörin eri kaupungeissa, Helsingissä ja Tampereella. Ja sitten oli kumminkin kuin ihme, niin kuin alkanut vetämään, niin pakko meillä olla säätää tai niin kuin jotenkin hankkia sitä piriä liikaa tai huumeita liikaa ja niin kuin jotenkin jotain validaatiota hakenut sen varmaan, niin mitä siellä ei kyllä saa mutta niin tämmöinen tarina, jota liittyy yhteen kuolleeseen sit edesmenneeseen kaveriin. Niin oltiin Tampereella taas valvonut jonkun, minkä lie varmaan viikon. Sitten oli rahaa, niin kuin mulla oli lääkkeitä ihan hirveästi, lyrikoita ja sanoreita ja vaikka mitä ryynejä silleen, niin kuin ihan iso määrä. Omaan käytin niin kuin ihan hirveästi niitä. Nyt vaihtelin lähinnä niin just piriä. Mä rahaa yrittänyt niillä tehdä, mutta kun mulla oli rahaa. Mutta silleen niin kuin just aina mitä puuttui, niin säädin ja vaihoin. Niin. Ja tää on tarina siitä, miten niin kuin addiktit ei onnistu huumekaupassa. Joo. niin oli joku varmaan tonnin rahaa, tonnin 2 rahaa ja niitä lääkkeitä ihan hirveästi piriä puuttui. Tampereella oli siihen aikaan, tai meillä on ollut tietoa hyvästä piristä, niin sitten Helsinkiin säädettiin joku tai hyvä säätö piriä ja sitten kaverin kanssa lähdin ensin hengataan sinne Tampereen asematunnelissa ja sitten saadaan, no niin nyt lähdetään, että nyt haetaan vitusti piriä. Niin vedettiin vielä vedot siinä ja sitten mennään junaan ja sitten niinku alkoi näkyä konduktööri, alkoi näkyä niinku, sillä oli sarvet ja joku mitäliä ja sitten kaveri näki mut piruna ja siitä lähti menestysreissu. Et sit seuraava havainto on Helsingistä kaveri lähtee mua karkuun. Jälkikäteen se kertoo, että se luulee, että mä oon niin jotenkin aggressiivinen sitä kohtaa. Juuri koskaan ollut aggressiivinen. Se oli promo Dragonflyta, mitä oli niin ollut jotenkin pirin seassa. No ei siinä viikon valvonnilla promo Dragonfly Helsingin Kaisaniemessä ja en ole syönyt mitään ja sitten niinku siinä oli joku kauppa, Kaisaniemen joku kauppa siinä, tätä ei enää olla. Ja menin sinne ja sinne kauppaan ja mulla oli niin nälkä että niinku punnitsin hedelmät, mä tein tätä aika monesti sekaisin, mä niinku punnitsin ne hedelmät ja mä aloin syömään niitä heti, jollain parilla eurolla, mutta kumminkin, koska mulla oli niin verensokerit alhaalla, että mulla lähti taju samaan aikaan myös sitä omenaa ja läsähin siihen naamalleen siihen hedelmätiskiin ja
no joo, vartijat tulee tietty. No eihän ne omenat mikään ongelma ole. Ongelmat ollut silleen, niin kuin, että joku euro 2 omenoita mä olisin niin kuin maksanutkin, ne, mutta sitten kun ne näki, mitä mulla on repussa, niin kuin parilla tonnilla lääkkeitä ja mitä lie, ja värkkejä ja muuta, ja niin sitten kuttu poliisit ja sitten tässä on niin kuin se hassu juttu, että poliisit ottivat kyytiin, ne oli tosi ystävällisiä, ne lähti viemään mua kisahalliin, mutta sitten yhtäkkiä ne heittää mut pois. Sillä niin kyydistä, että ei meillä on tärkeämpää menoa, että emme voida pitää sua. Mä olin ihan varma, että mä saan niin isot sakot niistä ja vielä kuulustelut niistä huumeista ja rahoista ja lääkeaineista ja rahoista. Niitä oli kumminkin silleen ihan niin kuin merkittävällä rahasummalla. Niin ei mitään, ne oli vittu laittanut kaikki värkit nätisti sinne ja putsan, niillä oli järjestelyssä repu ja jätti mut siihen mä aloin skitsoa, että mitä vittua tai että seurataanko mitä tää on, no vetelin niitä ryynejä edelleen, mä olin, että no mä saadaan yksin sitä periä sitten, että ei siinä, niin Mannerheimin tielle ja siellä palloilin niin pitkä, no lopulta ryöstettiin, yllätys ja ryöstettiin ja sitten nopeutan vähän tarinaa, että tarvitsisi silleen pitkitellä suotta, mutta sitten niinku seuraavassa mä menin, oliko se Hesperian katu, kun se oli joku tukiasuntola, niin mulla ei ollut enää rahaa yhtään. Mä olin mennyt sinne ja juonut niinku viinapullon näköisestä pullosta pari desiä nestettä. Ja se oli niinku lakkaa. En tiedä miten vahvaa se oli, parista nyt tässä lähtee henki ja no ne oli roudannut, mä muistan, että ei ne hussilleen, kun jotenkin semmoinen hämärä muista, että niin join sitä viinaa, ei. Ja sitten roudataan se pihalle ja tilataan ambulanssi. Oli tilattu ambulanssi, sen mä luin niistä papereista ja sitten Malmilta herään niin kuin vaipat jalassa. Vaipat jalassa seuraavana päivänä. Tästä on siis 10 vuotta. Tai joku semmoinen 8 vuotta. 10. Ja no, mä olin niin kuin koomassa ollut ja se mikä vaan niin kuin vähän silleen naurattaa jälkikäteen, että siinä lukee niin kuin liuotinaineiden haitallinen käyttö. Ja suositellaan raittiutta. Jep. Mitäs muutakaan. Ja liuotinaineiden haitallinen käyttö. Miten voiko tämmöisen liuottimia silleen? No kai niitä voi yhdistikin käyttää. Joo. Joo, mutta siinä niinku sen ajan rujoo kuvaa itse tuosta, että mä lähdin vaipatilaan, rävin ne letkut helvettiin ja lähdin vaipatialassa painamaan sitä silleen niin kuin aamulla ja jostain hakemaan rahaa ja piriä ja supua ja mitä liian. Sitä se on aina ollut meikän sit, kun se sille tielle lähtee, niin itse tuhoaa silleen viimeisen päälle. Joo, semmoinen tarina kaikille gangstereille, jotka käytätte huumeilla rahaa, niin harvoin se natsaa. Jep, mä olin erityisen niin kiltti ja hölmö siihen hommaan. Tämmönen tarina tuli vaan mieleen. Kun ihmiset tykkää kuulla näitä jotain käyttösekoiluita. Niin. Ja siinä oli toinen kerta, mä oon 2 kertaa ollut autokolarissa ja sitten tuo lakka, että olisi niin henki meinannut lähteä, niin se oli toinen. Onneksi ei, kiitos hengissä. No niin, moro.